Joo. Toivottavasti kebabmies soittaa vasta sit kun... Ja sitten sulla menee taas 3 viikkoa kun sä syöt. Jep. Ruuasta nautitaan. Sitten pitää pitää ruokalepo. Oh my god. Ei täydellä vatsalla pelaa. Niin. Kyllä mä tuun nyt heti ruoan. Jaha. Jaha. Sille tuli paketti jalat, se pyörtyi. Se kuunteli, kun sä äsken puhuit, että pitää ruokalepo, niin sä ajattelin pitää sen saman tien, vittu. Joo, se oli silleen, ai mulla on täysmaa, ei vittu pysty. Ja vaikea nyt jotenkin hauska. No ei oo hirveen vaikea hauska. Taito saa. Ei mitäs viivoja? Auttiviivat. No joo. Vähän nyt aikuisella vielä pikkusen pitää olla paskaa housut, ei saumat hieno. Tästä oli puhe kumminkin. Niin. Vai mitä biifi? Pari kuppia, yksi. Pari kuppia. Yksi loppu, 2 leidinä. Ei vittu. Ooppa nyt rauhassa. Pari kuppia. Two girls. One cup. Two girls, one cup. Haittaa heti. Mulla on liian monta kuppia, tiedät. Liian monta Pari kuppia. kuppia. Too many cups. Too many Not enough girls. Not enough girls. Too many cups, no girls. Kapalla kaps. Semmoista, joo. Ei jos Nova kannattajille pelaa. Too many girls, no cups. Ei, Antakaa armoa, please. Se on ehkä paras. Too many cups, not enough holes. Siellä on toinen. Nyt se on vielä toinen. Oi. Keke nakuttaa. Ota se on. Ei! Oh my god. Tuo oli ihan täys refleksi. Molemmat sait. Oi! Klutsi. Oi! Jes, kato. Luot selässä toinen. Vittu mä katsoin, että tuo oli yksi. Onneksi ite On siellä. Nice. Lopeta ne tappaa sut tosta. Nice. Se on kyllä hyvää. Toinenkin tuli. Nice, Ilja.
saa tosiksi, jos mä olin liian. Miksi se meni sanoo noin? Anteeksi. Oh no. Vittu, että se kaveri muuten lähti. Ora pois. Tulee ylös. Oh! Oh my fucking god! Oikeesti.